Hei! Tällä videolla esittelemme osallistuvan tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiokumppanuuden eli TKI-kumppanuuden mallin. Video on toteutettu osaksi tulevaisuusvaikuttava TKI-kumppanuusverkkojulkaisua ja hyödynnettäväksi aiheen opiskelussa laajemminkin. Minä olen Nea Vänskä ja toimin täällä Metropolia ammattikorkeakoulussa lehtorina ja projektipäällikkönä. Ja minä olen Sari Helenius, lehtori Metropolia ammattikorkeakoulussa. Osallistuva TKI-kumppanuusmalli on kehitetty monivaiheisessa tutkimuksellisessa prosessissa sovellettavaksi erilaisissa TKI-projekteissa ja toiminnassa, kun halutaan vahvistaa yhteistoimintaa TKI-prosessin kaikissa vaiheissa. Mallin ja siihen liittyvien työkalujen avulla voit vahvistaa kumppanuuteen perustuvaa yhteistoimintaa TKI-toiminnassa. Osallistuva TKI-kumppanuus on moninaisten toimijoiden, kuten tutkijoiden, kehittäjien, opettajien, opiskelijoiden, ammattilaisten, palvelun käyttäjien, kansalaisten ja muihin sidosryhmiin kuuluvien kumppanuusperustaista yhteistoimintaa yhteisen kiinnostavan aiheen äärellä TKI-prosessin alusta kaikkien vaiheiden läpi loppuun saakka. Tämä vahvistaa TKI-toiminnan merkityksellisyyttä, hyödynnettävyyttä sekä vaikuttavuutta. Tämä video on lyhyt orientaatio osallistuvan TKI-kumppanuuden malliin. Esityksen loppuun ja videon oheen kootut lähteet ja lisälukeminen auttavat perehtymään malliin syvemmin. Tällä videolla käymme läpi osallistuva TKI-kumppanuusmallin kokonaiskuvan, jonka jälkeen pureudumme tarkemmin mallin vaiheisiin ja niiden ydintekijöihin. Esityksen lopussa on vinkkejä lisälukemiseen ja lähdekirjallisuuteen. Lähdetään sitten tarkastelemaan osallistuvan TKI-kumppanuuden mallin kokonaiskuvaa. Osallistuva TKI-kumppanuusmalli on hyvä hahmottaa vuorovaikutteisena kokonaisuutena, jossa on viisi toisiinsa kytkeytyvää vaihetta. Ja nämä vaiheet voi edetä osin myös samanaikaisesti. Vaiheet ovat 1. TKI-kumppanuuden käynnistäminen, tiimin rakentaminen, vastavuoroisen TKI-toiminnan suunnittelu yhdessä, uuden tiedon ja innovaatioiden tuottaminen ja viimeisenä vitosvaiheena tulosten ja ratkaisujen hyödyntäminen arjessa. Mallin vaiheet toteutuvat yhteistoiminnassa. Ja kaikkiin vaiheisiin kietoutuu kehittävä arviointi, joka vahvistaa yhteistoiminnan toteutumista. Jokaisen vaiheeseen liittyy omat yhteistoimintaa kuvaavat ydintekijät, jotka käymme pian tarkemmin läpi. Osallistuvan TKI-kumppanuuden malli mukailee TKI-prosessin vaiheita yhteistoiminnan käynnistämisestä, TKI-toiminnan suunnitteluun, tiedon ja ratkaisujen tuottamiseen ja hyödyntämiseen. Ainutlaatuista tässä on se, että kumppanuuteen perustuvaa yhteistoimintaa rakennetaan tietoisesti kaikissa vaiheissa. Kumppanuuteen kutsutaan mukaan toimijoita, joita TKI-ilmiö koskettaa, ja he osallistuvat yhdenveroisina kumppaneina kaikissa vaiheissa. Osallistuva TKI-kumppanuus on vahvasti arvoperustaista toimintaa siten, että kaikilla on oikeus osallistua ja vaikuttaa heitä koskeviin asioihin. Mallin mukaisesti TKI-toimintaa suunnitellaan vastavuoroisesti yhdessä, minkä vuoksi mallista painottuu TKI-toiminnan alkuvaihe, eli kumppanuuden käynnistäminen ja tiimin rakentaminen. Nämä valmistelevat vaiheet liittyvät kumppanuussuhteen luomiseen ja tiimin toiminnan rakentamiseen, ja nämä mahdollistavat TKI-toiminnan suunnittelua ja toteutusta yhteistoiminnassa. Osallistuvassa TKI-kumppanuudessa uutta tietoa ja innovaatioita tuotetaan yhdessä. Viestinnällä ja jatkuvalla arvioinnilla ja keskustelulla tulosten käytännön merkityksestä tähdätään tulosten ja ratkaisujen hyödyntämiseen arjessa. Katsotaan sitten tarkemmin mallin vaiheita ja niihin liittyviä ydintekijöitä. Osallistuvan TKI-kumppanuuden ensimmäinen vaihe on TKI-kumppanuuden käynnistäminen, ja sen neljä ydintekijää ovat sytyke kumppanuudelle, kutsu kumppanuuteen, virittäytyminen kumppanuuteen
sekä voimavarat ja panostus kumppanuuteen. Sytykkeenä TKI-kumppanuudelle on tunnistettu ja merkityksellinen TKI-toiminnan tarve ja aihe, johon halutaan tarttua. Sytykkeenä voi toimia myös se, että tunnistetaan TKI-kumppanuuden tuoma lisäarvo TKI-toiminnalle ja siihen osallistuville. Tarve voi ilmetä käytännön haasteesta tai toimijoiden arjessa kokemasta tiedon tarpeesta. Sytykekumppanuudelle voi nousta myös esimerkiksi kokemusasiantuntijoilta tai keneltä vaan toimijalta, mutta myös aikaisemman tutkimuksen pohjalta. Tunnistetun tarpeen ja aiheen mukaan siihen liittyviä toimijoita kutsutaan mukaan kumppanuuteen ja kumppanuussuhteen muodostaminen alkaa. Kutsu kumppanuuteen edellyttää avointa ja ymmärrettävää viestintää heille, joita asia koskettaa. Osallistuvassa TKI-kumppanuudessa kumppanuuteen kutsutaan moniasiantuntijainen ja moninäkökulmainen osallistujajoukko, heitä, joilla on aiheeseen liittyvää näkemystä ja osaamista. Osaaminen voi olla niin kokemukseen kuin koulutukseenkin perustuvaa, moninaista. Ja tärkeää on, että TKI-kumppanuuteen sitoudutaan ja lähdetään yhdessä luomaan ratkaisuja, jotka edistävät osallistumisen ja sitoutumisen mahdollisuuksia. Virittäytyessä kumppanuuteen osallistujat saavat tietoa toiminnan taustasta ja osallistuvan TKI-kumppanuuden prosessin etenemisestä. Kumppanit määrittelee yhdessä, mistä osallistuvassa TKI-kumppanuudessa on kyse juuri siinä tilanteessa. Lisäksi osallistumisesta sovitaan yhdessä kumppanien kanssa ja luodaan avointa ja luottamuksellista ja lämmintä vuorovaikutusta yhteistoimintaan sitoutumista vahvistaen. TKI-kumppanuuden käynnistämisessä tunnistetaan, mitä voimavaroja ja panoksia on olemassa ja mitä vielä tarvitaan kumppanien osallistumisen mahdollistamiseksi yksilölliset tarpeet huomioiden. Nämä voimavarat voi liittyä esimerkiksi tarvittaviin esteettömiin tiloihin, välineisiin tai osaamiseen. Osallistuvan TKI-kumppanuuden toinen vaihe on tiimin rakentaminen ja sen neljä ydintekijää ovat yhdessä tekemisen käytännöistä sopiminen, yhdenvertaisen osallistumisen edistäminen, kumppanuuden tavoitteen ja tehtävän yhteiskehittely ja yhteisöllisen osaamisen sekä oppimistarpeiden tunnistaminen. TKI-kumppanuuteen osallistuvat sopivat yhdessä tekemisen käytännöistä, tunnistavat yhteistoiminnan edellytyksiä ja luovat yhteiset säännöt toiminnalle. Osallistumisen tavat sekä roolit, tehtävät ja vastuualueet sovitaan siten, että jokaisen kumppanin yksilölliset voimavarat ja mahdollisuudet tulee huomioiduksi. Osallistumisen tavat ja roolit voi muuttua toiminnan edetessä, mikä tarkoittaa sovittujen käytänteiden uudelleenmuotoilua. Osallistuvassa TKI-kumppanuudessa päätöksenteko perustuu yhteiseen punnintaan ja avoimuuteen, ja silloin on tärkeää varmistaa riittävä tiedonsaanti esimerkiksi TKI-prosessin etenemisestä ja eettisistä asioista, joihin päätökset voi perustaa. Yhdenvertaista osallistumista edistetään kiinnittämällä huomiota ympäristöjen ja toimintatapojen fyysiseen ja sosiaaliseen saavutettavuuteen sekä yksilöllisten tarpeiden huomioimiseen. Esteettömään vuorovaikutukseen liittyvät monipuoliset mahdollisuudet ilmaista näkökulmia sekä erilaisten kommunikoinnin tapojen huomioiminen. Joskus tarvitaan uusien keinojen opettelua tai muuta apua, ja esimerkiksi digitaaliset ratkaisut voivat olla hyödyksi. Lähtökohtana on kaikille ymmärrettävän kielen käyttäminen yhteisissä keskusteluissa ja toiminnassa. Kumppanuuden tavoite, tehtävä ja aikataulu luodaan yhdessä ja samalla rakennetaan yhteistä ymmärrystä ja suuntaa sille, mitä osallistuvalla TKI-kumppanuudella tavoitellaan. Kumppanitiimin toimintaa rakennettaessa tunnistetaan, mitä osaamista kumppanuuteen osallistuvilla on ja mitä uutta osaamista tarvitaan yhteistoiminnassa toteutuvaan TKI-toimintaan. Tärkeää on myös tunnistaa sitä, mitä osaamista kumppanuuteen osallistujat haluaisivat kehittää ja sen suunnassa suunnitella ja järjestää keinoja, kuten koulutusta tai mentorointia osaamisen vahvistamiseksi. Myös tiimin sisällä voidaan jakaa osaamista. Tiimissä voidaan esimerkiksi tunnistaa, että jollain kumppanilla on osaamista TKI-toiminnan eettisistä seikoista, joista hän voi kouluttaa muita, tai kokemusasiantuntija voi tuoda näkymiä siitä, mitä merkityksiä ja piirteitä aiheella on arjessa.
Moninaista ja toisia täydentävää osaamista ja kokemuksia hyödynnetään, kun lähdetään suunnittelemaan yhteistä TKI-toimintaa. Osallistuvan TKI-kumppanuuden kolmas vaihe on vastavuoroisen TKI-toiminnan suunnittelu yhdessä, ja sen ydintekijät ovat aiheen ja tavoitteen määrittely ja suunnitelman laadinta. TKI-kumppanuuteen osallistuvia yhdistää joku tietty asia tai ilmiö, josta halutaan saada lisää tutkittua tietoa, jota halutaan kehittää tai johon tarvitaan innovatiivisia uusia ratkaisuja. Aiheen ja tavoitteen määrittelyä tehdään yhteiskehittäen ja moninäkökulmaisesti yhdessä keskustellen. Näin TKI-toiminnan aihetta tarkennetaan, muotoillaan ja rajataan yhteisen avoimen dialogin pohjalta. TKI-toiminnan suunnitelma laaditaan yhteistoiminnassa siten, että kuvataan toimintaan liittyvät asetelmat ja toiminnan toteutus, huomioiden esimerkiksi rahoitukseen liittyvät pyrkimykset ja reunaehdot. TKI-toiminnan menetelmät valitaan ja muotoillaan yhdessä, ja joskus TKI-toiminnassa suunnitelma on laadittu jo ennen TKI-kumppaneiden kutsumista, jolloin yhdessä voidaan tehdä tarkennettu toimintasuunnitelma ja näin varmistaa, että kaikilla kumppaneilla on yhteinen ymmärrys tavoitteista ja suunnitelman sisällöstä. Oleellista vastavuoroisen TKI-toiminnan suunnittelussa on, että jokaisen kumppanuuteen osallistuvan näkökulmat tulevat kuulluksi ja huomioon otetuksi. Suunnitelmaa laadittaessa pohditaan yhdessä, millä tavoin kukin tiimin jäsen osallistuu toiminnan toteutukseen sen oman osaamisen ja roolin mukaan. Kaikkien ei tarvitse osata samoja asioita tai osallistua kaikkeen, vaan rikkautta on juuri se, että kumppanit ovat erilaisia ja toiminnan eri vaiheessa tarvitaan erilaista osaamista ja erilaisia rooleja ja tehtäviä. Mallin neljäs vaihe on uuden tiedon ja innovaatioiden tuottaminen yhdessä, ja sen ydintekijät ovat aineiston kerääminen ja tuottaminen ja moninäkökulmainen aineiston analysointi ja tulosten tulkinta. Osallistuvalle TKI-kumppanuudelle ominaista on tutkimuksellinen ote ja monimenetelmäisyys sekä toiminnallisten aineiston keruun ja tuottamisen tapojen hyödyntäminen yhteistoiminnassa. Osallistuvassa TKI-kumppanuudessa tutkimus- ja kehittämistoimintaan tarvittavaa aineistoa tuotetaan yhdessä siten, että kumppanit osallistuvat aineiston keruuseen yhdessä sovittujen tehtävien ja roolien mukaisesti. Kokemukseen perustuvaa osaamista omaavat voivat sparrata aineistonkeruun toteutusta jakamalla osaamista ja ymmärrystään siitä, miten aineistonkeruussa kannattaa edetä osallistujien näkökulmasta ja millaiset kysymykset on ymmärrettäviä ja merkityksellisiä. Tutkija puolestaan tuo kumppanuuteen osaamista siitä, miten edetä aineistonkeruussa tutkimuksellisesta näkökulmasta ja erilaista osaamista voidaan yhdistää myös siten, että kokemustoimija ja tutkija toimivat työparina. Kerättyä ja tuotettua aineistoa analysoidaan ja tuloksia tulkitaan moninäkökulmaisesti yhdessä. TKI-kumppanuuteen osallistuvien erilaisten näkökulmien avulla aineistosta voidaan tunnistaa tärkeitä asioita, joiden merkitys voisi muutoin jäädä huomaamatta. Aineiston analysointia ja tulosten tulkintaa voidaan toteuttaa esimerkiksi yhteisissä työpajoissa erilaisten tulkintojen löytämiseksi ja sanoittamiseksi yhdessä. Näin TKI konkretisoi tulosten merkitystä käytännössä, kun tuloksia tarkastellaan ja arvioidaan eri näkökulmista. Tällainen moninäkökulmaisuus syventää tulosten tulkintaa. Osallistuvan TKI-kumppanuuden viides vaihe on tulosten ja ratkaisujen hyödyntäminen arjessa. Ja tämän viimeisen vaiheen ydintekijät ovat monimuotoinen viestintä ja keskustelu tulosten ja innovaatioiden merkityksestä käytännössä. TKI-kumppanuudessa toteutuva viestintä on dialogiin pyrkivää ja verkostomaista, ja siinä hyödynnetään TKI-kumppanuuteen osallistuvien vahvuuksia ja osaamista sekä verkostoja monimuotoisessa viestinnässä. Osallistuva TKI-kumppanuus vahvistaa sitä, että viestinnässä tulee huomioiduksi kaikki asianosaiset TKI-toimintaan ja toiminnassa tuotosten hyödyntämiseen liittyvät tahot.
Huomiota kiinnitetään tulosten ymmärrettävyyteen ja selkeäkielisyyteen, jotta tulokset on saavutettavat eri tahoille ja tiedon ja ratkaisujen käyttäjille. Kumppanit voi esittää tuloksia yhdessä ja erilaisille yleisöille. Esimerkiksi tutkija voi kertoa tutkimuksen toteutuksesta ja kokemusasiantuntija tulosten merkityksestä käytännössä. Yhdessä laadittu viestintäsuunnitelma ja toteutus tukee monimuotoista ja monikanavaista viestintää osallistuvassa TKI-kumppanuudessa. Tulosten ja ratkaisujen hyödyntämistä edistää yhteinen keskustelu ja mahdollisuus pohtia tulosten ja ratkaisujen merkitystä käytännössä yksilön, yhteisön ja yhteiskunnan tasoilla. Osallistuvassa TKI-kumppanuudessa keskustelu laajasti tiedon ja ratkaisujen käyttäjien kesken sekä tulosten ja innovaatioiden kriittinen tarkastelu yhdessä on tärkeää. Mahdollisuus kysyä ja keskustella edistää yhteisen ymmärryksen rakentumista ja avaa uusia näkökulmia tulosten ja innovaatioiden merkitykseen ja sitä kautta myös uusiin TKI-toiminnan tarpeisiin. Katsotaan sitten lyhyesti mallin taustaa ja mallin soveltamista tarkemmin. Osallistuva TKI-kumppanuusmalli on kehitetty alun perin kuntoutuksen soveltavan tutkimuksen kontekstissa kehitetyn osallistuva tutkimuskumppanuusmallin pohjalta. Osallistuva tutkimuskumppanuusmalli kehitettiin osana Metropolia-ammattikorkeakoulun laadukasta ja vaikuttavaa kuntoutuksen soveltavan tutkimuksen kontekstissa edistävää rekordihanketta. Osallistuva tutkimuskumppanuusmallista on kirjoitettu sekä suomeksi että englanniksi saatavilla oleva verkkojulkaisu. Mallin monivaiheinen tutkimuksellinen kehittämisprosessi sisälsi muun muassa vertaisarvioidun kuvailevan kirjallisuuskatsauksen, yhteiskehittämispajoja ja kehittävän koulutusprosessin. Kehittämiseen osallistui tutkijoita, kuntoutujia ja heidän läheisiään, ammattilaisia ja päättäjiä, yli 100 osallistujaa prosessin eri vaiheissa. Voit lukea lisää mallin tutkimuksellisesta kehittämisestä, julkaisusta ja vertaisarvioidusta artikkeleista. Lähde löytyy myöhemmin täältä diasarjalta ja kirjallisuusluettelosta. Tähän osallistuva tutkimuskumppanuusmalliin liittyy 6 työpohjaa, jotka auttaa toteuttaa ja soveltamaan yhteistoimintaa tutkimusprosessin kaikissa vaiheissa. Näitä työpohjia voi soveltaa ja hyödyntää tilanteen ja tarpeen mukaan. Nämä työpohjat ovat tutustuminen kumppaneihin, toimijuus tutkimuskumppanuudessa, tutkimuskumppanuuden käytäntöjen määrittely, tehtävistä sopiminen tutkimuskumppanuudessa, suunnittelu tutkimuskumppanuudessa ja tutkimuskumppanuuden kehittävä arviointi. Tämä ensimmäinen työpohja, tutustuminen tutkimuskumppaneihin, virittää kumppanuuteen tutkimusryhmäläisten keskinäisellä tutustumisella ja tutkimusryhmän kuvaamisella. Toinen työpohja ohjaa tunnistamaan henkilökohtaista toimijuutta tutkimuskumppanina ja rakentamaan tutkimusryhmän yhteistoimijuutta. Kolmannessa työpohjassa edetään tutkimuskumppanuuden käytäntöjen määrittelyyn yhdessä. Neljäs työpohja auttaa tutkimuskumppanoita sopimaan keskenään tehtävistä, vastuista, kunkin voimavarojen ja mielenkiinnon kohteiden mukaan yhteisesti sovitun tavoitteen saavuttamiseksi. Viides työpohja edistää tutkimuksen vastavuoroista suunnittelua ja taas dialogissa yhdessä sovitaan etenemisestä. Kuudes työpohja on tutkimuskumppanuuden kehittävä arviointi, jota voi hyödyntää koko prosessin ajan ohjaamaan ja ennakoimaan yhteistoiminnan rakentamista läpi tutkimusprosessi. Osallistuva TKI-kumppanuusmallia voi hyödyntää ja soveltaa erilaisissa lähestymistavoissa. Mallin avulla voidaan vahvistaa yhdenvertaiseen ja vastavuoroiseen osallistumiseen perustuvaa yhteistoimintaa ja läpi TKI-prosessi.
Nyt tunnistatte varmasti kirjallisuudesta paljon erilaisia käsitteitä, joilla kuvataan tutkimus- ja kehittämistoimintaan osallistumista tai joissakin tapauksissa osallistamista. Niitä on koottu tähän oikealla näkyvään kuvioon ja ehkä tunnistat jotakin muitakin käsitteitä, joita tässä kuviossa ei näy. Mutta kaikissa näissä erilaisissa lähestymistavoissa, menetelmissä ja muissa, kuten kanssatutkimus, toimintatutkimus tai kansalaistiede, niin voidaan tätä TKI-kumppanuusmallin mukaista prosessia ja sen vaiheita, työkaluja hyödyntää. Sitten muutama yhteenvetosana vielä lopuksi. Ehkä tosiaan tämä malli ilmentää nyt yhdessä muotoutuvaa TKI-toimintakulttuuria. Ja keskeistä tässä on se yhteistoiminnan luonne, joka on vastavuoroista ja yhdenvertaista osallistumista kestävän hyvinvoinnin edistämiseksi. Kulmakivinä osallistuvassa TKI-kumppanuudessa on yhdenvertainen osallistuminen, moninaisen osaamisen yhdistely ja systeeminen kehkeytyminen. Keskeistä on hyödyntää jokaisen kumppanin ainutlaatuinen toisia täydentävä osaaminen. Osallistuvassa TKI-kumppanuudessa yhteistoiminta sekä yhdessä tuotettu tieto ja ratkaisut ovat merkityksellisiä hyödynnettävissä ihmisten arjessa ja käytännöissä hyvinvoinnin edistämiseksi. Tätä kautta näihin tietoihin ja ratkaisuihin rakentuu jaettua omistajuutta ja se edistää yhteisöjen sosiaalista pääomaa. Osallistuvaan TKI-kumppanuuteen osallistuminen tuottaa parhaimmillaan kumppaneille uudenlaista osaamista, yhteisöön kuulumisen kokemuksia ja hyvinvointia. Yhdenvertaisen osallistumisen mahdollisuuksien rakentaminen ja osallisuuden esteiden tietoinen purkaminen edistää sosiaalista kestävyyttä yhteistä hyvää tavoittelevassa TKI-toiminnassa. Tänne esityksen loppuun on koottu muutamia vinkkejä lisälukemiseen ja hyödyllisiä lähteitä. Tälle dialle on koottuna vertaisarvioidut tieteelliset artikkelit, joista nyt kaksi ensimmäistä julkaisua liittyy osallistuva tutkimuskumppanuusmalliin ja sen kehittämiseen. Alimpana tässä dialla on ammattikasvatuksen aikakauskirjassa julkaistu artikkeli osallistuvasta tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiokumppanuudesta ammattikorkeakoulukontekstissa. Tässä artikkelissa esitellään osallistuvan TKI-kumppanuuden viitekehys. Nämä julkaisut osallistuvasta TKI-kumppanuudesta ja sen kehittämisestä, käytännön kokeiluista ja arvioinnista löytyy tulevaisuusvaikuttava TKI-kumppanuusverkkojulkaisun julkaisuluettelosta. Sieltä löytyy niin artikkeleja kuin blogeja, videoita ja podcastejakin, jotka on hyödyllisiä osallistuvan TKI-kumppanuuden mallia käytäntöön soveltaessa. Yhtenä esimerkkinä osallistuvasta TKI-kumppanuudesta käytännössä on Sara Väisäsen tuottama video. Sara on kokemustoimijana ja viestinnän osaajana ollut osa hanketiimiä ja kehittänyt osallistuvaa TKI-kumppanuutta. Video osallistuvasta tutkimuskumppanuudesta kuntoutuksessani ilmentää osallistuva TKI-kumppanuusmallin mukaista monimuotoista viestintää. Ja linkki tähän videoon löytyy julkaisuluettelosta. Osallistuvan TKI-kumppanuuden kehittäminen liittyi Metropolia-ammattikorkeakoulun TKI-toiminnan profilointiin opetus- ja kulttuuriministeriön rahoituksella. Tämä video on osa tulevaisuusvaikuttava TKI-kumppanuusverkkojulkaisua, jonka parissa voit tutustua ja syventyä lisää osallistuvaan TKI-kumppanuuteen.